Morjesta pöytään! Mun nimi on Apassi ja tämä on mun uusi ohjelma nimeltä Apassilla on haaste. Tämän ohjelman idea on vähän niin kuin sellainen, että Ville antaa hyllystäänsä jonkun elokuvan tai jotain elokuvia ja sitten meikäläinen tekee niistä vähän niin kuin syväluotaisempia arvosteluja. Kelpaisiko sulle tämmönen paketti? Tässä olisi hyviä filmejä, niin tässä on kolme filmiä: Fatal Exam, Beyond the Dream Story ja Winter Beast. Mä otan kyllä nää ja katon nää ihan mielellä. Ne on semmosia amatöörifilmejä . Sopii. Ja ensimmäiseksi meikäläinen arvostelee sitten tän Beyond of the Dreams Doorsin. Ja kyseinen leffa hän valmistui 1989 ja kyseisen leffan ohjasi semmonen mies kuin Jay Wolfel, joka on ohjannut myöhemmin sitten semmoisen leffan kuin Ghost Lake. Se on ymmärtääkseni täällä päin jossain julkaistu ja se voi olla semmoinen leffa, joka sanookin jotain. Kyseinen leffahan sijoittuu yliopistomaailmaan ja siellä on semmoisen hahmon kuin Ben, joka näkee helvetin vittomaisia painajaisia, missä hirviöt tekee tepposia. Hän sitten alkaa niitä painajaisia pikkuhiljaa kirjoittamaan ylös ja vie sitten omaa kouluun eräs professori, joka tutkii näitä asioita, joka se proffa on vähän semmoinen todella erikoinen tyyppi. Ja pikkuhiljaa hän sitten alkaa tapahtua myös semmoisia juttuja, että ilmeisesti nämä hirviöt ja paineiset alkavatkin käymään toteen. Professori katoaa siinä aluksi ja sitten katoaa myöskin eräs opettaja ja sitten, tai kaksi opettajaa yrittää niin kuin tätä Benia auttaa ja toinen opettajista sitten katoaa. Miksi tämä elokuva on jotenkin mulle semmoinen, minkä takia mä tästä pidin, niin tämä johtuu siitä, että tämä on ihan täysin amatöörivoimin tehty elokuva ja mä väitän, että budjetti ei ole taatusti 10 tonnia enempää. Leffan näyttelijät ovat mun mielestä oli ihan ok, mutta elokuvan parasta anti oli ihan ehdottomasti kuvaukset. Ne oli uskottavia, ne oli oikeasti silleen, että kamera liikkui hienosti ja ei ollut silleen mitään. Ja mun mielestä etenkin se zombitalokohtaus oli mun mielestä ihan hyvin tehty. Olin jopa hämillään, että hetkonen, tässähän on ihan hyvä meininki. No, miinuksia ihan ehdottomasti oli se, että elokuva alkoi pitkälti junnaamaan tosi pahasti paikallaan. Eli alettiin vähän niin kuin haahuiltiin vaan painajaisista toiseen ja tuntui, että ei sitten loppujen lopuksi olisi hirveästi tapahtunut mitään. Mutta mä pidin tosiaan oikeasti siitä näin, miten se elokuva oli kuvattu. Se oli, mun mielestä ne käytti hienosti tätä, just sitä, että kamera liikkui, oli hienosti. Ja eikä mun mielestä noi hahmokkaan mun mielestä mitenkään mitenkään paskoja ollut, vaan ihan suht uskottavia. Sitten täytyy sanoa, että elokuvassa on todella paljon todella älyttömiä kohtauksia, esimerkiksi se professori. Kun se aluksi tulee sinne koululle ja se alkaa sille yhdelle opettajalle esittelemään omia asioita, että miten ihmiset käyttäytyy, niin jostain kumman syystä hän niinku leikki ampuvansa itteensä silmään tai päähän, niin mun alkoi niinku naurattaa niin paljon, että mitä vittua niinku proffa tekee, tiedäksä, toiselle opettajalle vähän niinku pilaa tolla tavalla. Ja mun mielestä se kohtaus oli hauska ja se oli kaikissa kökköisyydessään kuitenkin silleen huvittava. Se, minkä takia tämä Ville varmasti tämän leffan mulla on, tai nämä kolme leffaa mulle lyönyt käteen, johtuu siitä, että meillähän sattuu olemaan tätä trash-videotaustaa ja eri tätä amatöörileffataustaa, niin on kiva nähdä, mitä on tapahtunut muutama vuosi ennen kuin me ollaan aloitettu hommat. Että mitä Jenkkilässä silloin on tapahtunut. Ja jos amatöörileffoista puhutaan muuten, niin eihän tämä nyt tietenkään millään tasolla yllä esimerkiksi Päätteistin tasolle, mutta omasta mielestäni tämä oli viihdyttävä, tämä oli mukavan pituinen, tämä ei ollut liian pitkä. Kohta me päästään sille toiseen elokuvaan, mikä sitten oli vähän liian pitkä. Joten mä annan sitten jonkinnäköiset arvosanat tälle ja tähtiä mä sitten lyön tälle elokuvalle 2,5 kappaletta. Tuli jollain tavalla sellaiset lämpimät muistot, että mitä itse aikanaan
tosiaan elokuvien parissa duunailin, niin vähän samaa meininkiä oli myöskin tässä. Ja sitten me siirrytäänkin siihen seuraavaan leffaan, eli Fatal Exam, tai Fatal Exam. Elokuvan juoni on simppeli. Siellä opettaja antaa eräälle luokalle kotiläksyjä, että menkää sellaisen kummitustaloon ja viettäkää siellä yö. Tehkää siellä havaintoja, mitä siellä tapahtuu. Ja sanotaan näin, siellä ei ihan kauheasti aluksi tapahtunut yhtään mitään, mutta sitten kun siellä alkoi tapahtua, niin sitten ne olikin loppujen lopuksi aika perus slasher-juttuja, mitkä sisältää vähän semmosia satanistisia kultteja kautta okkultismia. Joten juoni oli pähkinäkuoressa niin kuin siinä. Elokuvahan valmistui 1990 ja elokuvan ohjasi semmoinen mies kuin Jack Snyder. Ei se Jack Snyder, vaan ihan eri Jack Snyder. Hän on muun muassa tehnyt sellaisen elokuvan kuin Ghost Image. Ja mun mielestä se oli semmoinen leffa, mitä mä oon tainnut jo aikaisemminkin jossain törmätä. Ja voi olla, että se nimi sanoo teillekin jotain. Elokuva on erittäin, erittäin tylsä, erittäin, erittäin huono. Tässä elokuvassa niin kuin ei oikeastaan tapahdu mitään ensimmäisen tunti 20. Tämä leffa kestää tunti 54 minuuttia. Hattu pois siitä, että te jumalauta olette jaksanut tehdä noin pitkän elokuvan noinkin tylsästä aiheesta. Ja kun ottaa huomioon, että tässä leffassa ei perkele tapahtunut yhtään mitään. Se vasta se viimeinen... sanotaan näin, että viimeinen 20-30 minuuttia, niin siinä aletaan niin kuin, alkaa tapahtumaan, mutta sekin on sitten loppujen lopuksi aika perus slasheria. Olisin halunnut enemmän tota mysteeryisyyttä tähän hommaan, mutta ei se loppujen lopuksi sitten ollut millään tavalla mysteeriä. Todella, todella ennalta arvattava elokuva. Näyttely oli tosi kökköä, ei siinä. Efektit oli huonoit. Tässä oli, se hävisi tuolle Beyond Dream Storesin efekteille todella, todella selvästi. Tämä ei ollut millään tavalla sille verinen. Tämä oli itse asiassa aika laimee. Tässä muutama huvittava hahmo on. Eli tässä on semmoinen yksi juoppuoppilas, joka alkaa niitä näkyjä näkemään ensimmäisenä siellä. Ja se oli mun mielestä ihan hauska hahmo. Halusi sieltä pois ja jostain kumman syystä sitä kuitenkin tehtiin sitten ensimmäinen uhri. En oikein osaa sanoa, kelle tätä elokuvaa voi suositella. Varmaan taas näille vähän meidän henkisille, mitä mä ja Ville ollaan, eli ihmiset, joilla on vähän amatöörielokuva taustaa, niin ne ehkä pystyy niin kuin ymmärtämään tämän leffan päällä ehkä paremmin kuin semmoinen tavallinen pulliainen, joka esimerkiksi tykkää vaikka ihan semmoista peruskauhusta tai perusslashereista, niin tähtiähän en mä voi tälle ihan kauheasti antaa, koska tää oli kaikin puolin siis todella, todella tylsä elokuva, koska ihan oikeasti vasta tunti 20 jälkeen tässä niin kuin alkoi tapahtumaan jotain järkeviä asioita. Muuten tää oli semmoista ihan täysin turhanpäiväistä haahuilua. Joten annetaan nyt ne tähdet ja lopetetaan paskan jauhaminen, eli tähtiä tulee 1,5 kappaletta ja se on, mä luulen, että jos semmonen tavallinen pulliainen tän kattoo, niin se ei saa edes sitä. Ja viimeiseksi elokuvaksi sitten valikoitui Winter Beast. Ja leffan tapahtumat sijoittuu sellaiselle leirintalueelle, mitä Wild Goose. Ja se on ilmeisesti jotain entisiä Intiaanin jotain hautausmaita ja pian alkaa käymään selväksi, että siellä sitten mitä ihmeellisemmät örkit käy päästämässä yksitellen sitten niitä leiriläisiä kautta niitä leirikyttiä kautta niitä rangereita, niin yksitellen päiviltä on ihme tikkuukkomiestä, on ihme lohikäärmettä, on ihme valtavaa kalkkunaa ja sitten loppujen lopuksi sitten tulee se itse Winter Beast-niminen tyyppi, joka näyttää siltä sitä pirun sarvet omaavalta intiaanilta. Leffan juonihan on ihan sivuseikka, että tässä on pääosassa ehdottomasti animaatiot, jotka oli itse asiassa ihan hyvin tehtyjä. Ja myöskin hauskat poliisihahmot, etenkin se yksi poliisihahmo näytteli ihan oikeasti ihan hyvin. Ei, mulla ei ollut sen kanssa niin kuin mitään ongelmia. Näyttelyyn tämä elokuva ei kaadu missään nimessä, vaan tämä kaatuu taas sellaiseen
tarpeettomaan haahuiluun, että jossain kohtaa taas loppuu ideat kesken, niin ei sitten tehdä mitään muuta kuin mennään vaan metsässä ja sitten keksitään mitään ihmeellisempiä hahmoja, jotka tulee sitten, tai ihmeellisiä örkkejä, jotka tulee sitten päästään niitä rangereita kautta leiriläisiä päiviltään. Leffa on sinänsä silleen, leffassa on hyviä puolia se, että se on tosi lyhyt, se on 74 minuuttia vaan, ja kyllä se aika menee suhteellisen nopsaan. Mutta loppujen lopuksi kuitenkin jäi semmoinen olo, että elokuvasta loppujen lopuksi mitään jäänyt käsiin. Mutta jos aletaan, siis tämä leffahan valmistui myös 1992, ja kyseisen leffan ohjasi semmoinen mies kuin Christopher Tees, ja se on hänen ainoa elokuva, mitä hän on koskaan tehnyt. Elokuvan parhaat puolet on ehdottomasti ne pari kyttää, joka siinä näyttelee, ja sitten pari oikeastaan aika pätevää veriefektiä, mitä siinä oli. Ja muutenkin mun mielestä ne animaatiokohtaukset oli oikeasti aika hienosti tehtyjä, ja niissä oli käytetty hienoa mielikuvitusta. Ja siinä sitten, mutta leffan heikkouksia on ehdottomasti taas se, että se on niin ennalta arvattu, että sä tiedät tasan tarkkaan, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja sitten se vähän niin kuin, sanotaan näin, että niillä on varmaan loppunut rahat ja ideat kesken, niin on käynyt vähän niin, että se leffa on niin juosten kustut tehty se loppuosa, että meikäläinen hihitteli ja nauroi ja eikä siinä mitään. Tämä oli ehkä se viihdyttävin näistä, mutta ei kuitenkaan paras. Itse pidin parhaana Beyond the Dreams Dooria. Se oli aika silleen, että siinä oli aika uskottavaakin meininkiä jossain vaiheessa, mutta tässä se uskottavuus puuttuu täysin. Ja tämä on semmoinen splatteri kautta slasheri, mikä on tehty kieliposkella. Ja ei kai siinä. Jos jotain tuosta nyt pitäisi vielä mainita, niin en mä oikein osaa sanoa. Kattokaa ihan vaan sen takia, esimerkiksi jos te olette amatöörielokuvan tekijöitä, niin tykkäätte tehdä esimerkiksi vaha-animaatioita ja tällaisia, niin tämä on hyvä esimerkki, että kannattaa katsoa, että mitä pystyy tekemään todella pienellä budjetilla. Ja omasta mielestäni sopi tähän elokuvaan hienosti. Mutta eihän näille voi kauheasti antaa. Niin ja musiikit oli tässä hyvät. Tässä oli oikeasti semmoiset niin kuin ehkä näistä leffoista parhaat musiikit. Joten turhaan mä nyt tästä sen kummempaa jauhan, joten mä lyön tähtiä tälle 2 kappaletta. Olisin halunnut antaa vähän enemmän, jos tosiaan se olisi vähän niin kuin loppuun asti harkittu, mitä ne niin kuin tekee tässä leffassa. Ja ehdottomasti kalliimman näköinen tämä oli, ottaa huomioon, että tämä on todella todella pienellä budjetilla tehty elokuva. Mutta ei siinä. 2 tähteä saa mun puolesta riittää ja Villeltähän nyt ilmeisesti pamahtaa uusi haaste sitten. Kyllä, kiitoksia Abassi tästä hienosta esitelmästä. Joo, tosiaan mä katoin kanssa nää kummakin ja täytyy sanoa, että ei saatana. Siis. Oli kyllä aika haaste kyllä Vilhollekin nää 2 kyllä. Että niin. Mutta siis mä olisin ehkä sanonut, että Winter Beast oli näistä paras, koska se oli lyhin ja sitten siinä oli stop motion animaatiota näin. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Hei, mulla on sulle 2 vaihtoehtoa. Jaha. Saat valita jomman kumman tästä. Mä en tiedä, onko sä nähnyt, mä oon ihan varma, että sä et ole toista nähnyt, ainakaan kaikkea, mutta mä en tiedä, onko tästä toista nähnyt. Eli mulla olisi ensimmäisenä tarjolla sulle tähän Spaced, eli avaruuden tuntua, tää Edgar Wrightin, missä näyttelee Simon Peckisessä sarja. Okei. Se on tosi hyvä, siis niin kuin se on avaruuden, niin mä sanoinkin, avaruuden tuntua on ollut Suomessa nimellä. Ja siis on 2 seasonia, ja ne on helppo katsella, siis ei ole kauhean monta jaksoa, ne on tosi lyhyitä jaksoja, 20 minuuttia. Okei. Siis siinä on niin kuin hauska siis sillä, että näkee, että mistä nämä jätkät on tulossa. No niin. Että niin kuin hyvää huumoria, hauskaa huumoria, kyllä. Kyllä mä otan tämän katselun heti. Ja toinen olisi ollut Kung Fu Wars, Kung Fu Sodat. Mutta siis pistetäänkö silleen, että mä katson eka tämän ja sitten mä katson tämän seuraavan. Tehdään silleen, voitaks mä ne saman tien niin kuin kummakin. Anna mulle seuraavassa jaksossa tämän. Niin. Mutta Heli, seuraavaksi mulla on käsittelyssä Spaced ja mä tuun tekemään sitten tästä varmaan semmoiset jaksokohtaiset niin kuin arvostelut. Joo, ja mä haluan, sä voit tykätä sitä. Okei, hei mitään, kiitos noin. Ville. Yes. Ja se jakso oli tässä ja nähdään pian. Tää oli tosiaan ensimmäinen jakso Apassille haaste
Ja ei mitään, mun mielestä tää oli ihan hauska konsepti. Joo, ja me jatketaan tätä niin pitkään kuin riittää katsottaa. Kyllä niitä varmaan riittää. Ja tosiaan, jos tullaan, varmaan tulee kysyttävää Apassilta, niin pistä kommenttia siitä. Ja... Joo, joo, ja ilman muuta. Ja hei, joo. Ja käy tilaamassa kanava. Kyllä, kanavatilauksia paina tykkäystä. Yes. Joo, ja sitten tosiaan alle kommenttia, niin me vastaillaan kyllä. No niin, kiitos, morjens. Se on se crazy train, mutta se ei ole taas niinku...